Kari Salahli, 15 Jori Pakkanen, 19 Maidu Kralov, 2 Edus Salmi, 32 Jani Uutinen, 5 Iku Vainanen, 22 Sanderi Korvalti, 35 Nesteri Kalven, 31 Viini Kurmen, 36 Aksi Luotila, 23 Kyl Kelosten, 30 Ville Usso, 7 Andrei Lindström, 38 Mikko Mentteri, 21 Jan Jätkästön, 9 Julius Andersola, 20 Eero Pekka Saralainen, 24 Toni Toivonen, 39 Rika Kenen sekä 01 Jaakko Simonen. Tulee toimintat Margeri Topin puolestajohtaja, Tapani Rintala valmentaja, Jussi Sinander valmentaja, Kari Kautta, Tuomas Tanska valmentaja, Tomi Mäkkäinen, lääkäri Lauri Jalko, luottaja Juha Lammikover sekä Maara Hyppinen sekä fysioterapeutti Timo Kallio. Thank you.